Moi! Tänään olisi vuorossa siis semmonen niinku unboxing kosmetiikka-haul-video, koska mä eilen sain yhden paketin, jonka mä tilasin Lux Plusalta, niin mä ajattelin sitten tällä videolla esitellä ne tuotteet, jotka mä tilasin, ja samalla kertoa vähän Lux Plusasta. Eli aloitetaan! Lux Plus on semmonen etuklubi, jonka verkkosivuilta pystyy ostamaan joitakin kosmetiikkatuotteita vähän alemmalla hinnalla, miten ne normaalisti myydään. Ja mä oon tehnyt semmoista pientä tutkimusta ja oon huomannut, että se alennusmäärä vaihtelee aika paljon, eli jotkut tuotteet on saattaa olla jopa 70% tai 80% alennuksessa, mutta aika iso osa tuotteista, niin niillä on vain joku 20% tai 30% alennus. Niin jos haluaa löytää niinku niitä kaikista parhaimpia alennuksia, niin pitää kyllä sitä niinku kunnolla etsiä niitä siellä verkkosivuilta. Mutta mun mielestä oikeastaan paras juttu Lux Plusalla on se, että siellä myydään semmosia tuotteita, mitä on muuten aika hankala saada Suomessa tai Suomeen. Et siellä on esimerkiksi joitakin Too Facedin tuotteita tai Benefitin tuotteita, niin se oli se isoin syy, miksi mä alun perin kiinnostuinkin Lux Plusasta. Eli niin kuin mä sanoin, niin Lux Plus on semmonen etuklubi ja siinä on kuukausimaksu ja se on joku 9,95 tyyli, jotain semmoista niin kuin kuukaudessa, eli vähän alle 10. Ja ensimmäinen kuukausi on ilmanen, voi lopettaa koska haluaa. Ei ole mitään toimituskuluja ja toimitusaika on ainakin luvattu niin kuin 3 päivästä 5 päivään. Mulla itsellä meni tässä tilauksessa noin 6 päivää, eli se on vähän isompi kuin mitä olisi pitänyt olla, mutta niin ei se onneksi haittaa, vaan 1 päivä ei sillä niin väliä. Mä itse ekan kerran kiinnostuin Lux Plusasta noin 1,5 vuotta sitten, mutta mä en ole tehnyt aikaisemmin tilausta. Ja se johtuu siitä, koska mun mielestä se järjestelmä tuntuu vähän oudolta, että sun pitää eka maksaa joka kuukausi niin kuukausimaksua, ja sen lisäksi sun pitää maksaa niistä tuotteista, jotka sä haluat tilata. Niin se on jotenkin tuntunut vähän semmoiselta oudolta ja epäilyttävältä järjestelmältä. Ja mä oon miettinyt sitten, että saanko mä siitä tässä tarpeeksi hyötyä, että niinkö löydänkö mä niin hyviä alennuksia, että siitä olisi mulle hyötyä. Sen lisäksi mä oon miettinyt, onko se luotettava firma, onko ne tuotteet jotain vanhentuneita, rikkinäisiä tai jotain kakkosluokan tuotteita. Niin niistä syistä mä en oo aikaisemmin uskaltanut tehdä tilausta, mut nyt mä aika vasta sain yhteen mun videon kommentiksi, että voisinko mä alkaa Lux Plusan jäseneksi tehdä tilauksen ja kertoa sitten mun omia kokemuksia, niin se sitten sysäys mut tekemään tämän tilauksen, ja mä haluan tosi paljon kiittää sitä kommentoijaa, koska mä en tiedä, että olisinko mä muuten koskaan tehnyt tätä tilausta, ja mä oon niin älyttömän innoissani kaikista näistä tuotteista, jotka mä oon tilannut, niin kiitos sulle kommentoija. Mutta siirrytään nyt tähän tilaukseen ja näihin tuotteisiin. Siis oikeasti mä ehkä vähän liikaa innostuin, koska tää on aivan järkyttävän iso tää paketti. Tää on tosi painava, mä en ole koskaan tehnyt näin isoa kosmetiikkatilausta. Lux Plusalla myydään kasvotuotteita ja mä tilasin aika paljon, tai kasvo- ja ihonhoitotuotteita, ja mä tilasin aika paljon kasvonaamioita. Eli ekana on tämmönen Tony Moulin kangaskasvonaamio tai joku tämmönen Etana kangaskasvonaamio. Mä en ole koskaan kokeillut ja käyttänyt Tony Moulin naamioita ja mä oon kauan aikaa halunnut, niin mä ajattelin, että nyt on hyvä mahdollisuus kokeilla näitä. Mun mielestä aika monesti kangaskasvonaamiot on siellä sivuilla loppuun myyty, niin kannattaa aina etsiä, että milloin niitä olisi, mutta sain onneksi yhden. Sitten mä tilasin 2 muuta kasvonaamiota. Nää on tämmösiä Pielenda kasvonaamioita, ja tää toinen on tämmönen kultainen kasvonaamio, ja tää toinen on joku tämmönen peel off puhdistava naamio. En oo koskaan kuullut tästä merkistä, en tiedä minkälaisia nää on, mutta vaikutti niin siisteiltä, että on pakko päästä testaamaan. Sitten nää 2 viimeistä naamiota on vähän outoja, eli ekana on tämmönen, siis tää on kaulanaamio. Tää on semmoiselta merkiltä kuin Pilaten, ja mä en oo ihan varma, että millainen tää naamio on. Mä en oo koskaan nähnyt kenenkään käyttävän tämmöstä, mutta siis tää on naamio sun kaulalle. Ja kun mulla on alkanut häiritteä semmosia uurteita, mikä mulla on kaulassa, ja muutenkin kaula on tuntunut kuivalta, niin mä ajattelin, että jos tää voisi jotenkin auttaa mun kaulaa, tai jos ei tää sentään tee mitään, niin ainakin tää on niinku hauska naamio kokeilla. Ei tää maksanut kuin jonkun alle 5 euroa muistaakseni. Niin ihan siistiä. Mä tilasin Pilaten merkiltä
myös tämmösen huulinaamion. Siis mä oon nähnyt niin paljon tämmösiä huulinaamioita YouTubessa kokeiltavan, mut mä en oo itse koskaan kokeillut. Niin heti kun mä näin, että Lux Plusalla on tämmönen myynnissä, niin mä olin älyttömän innoissani, koska mä haluan testata, että onko näistä mitään hyötyä, minkälaisia nämä on. Ja tää näytti jotenkin niin söpöltä ja hauskalta, niin oon tosi innoissani. Sitten mä tilasin Lux Plusalta hiustuotteita tai hiustenhoitotuotteita. Tää eka on tosi outo. Tää aika paljon rapisee. Elikkä tää on tämmönen wet spray, elikkä tämmönen niinku suihkepullo, pehmeä suihkepullo. Ja mä en oikeastaan tiedä, miksi mä tän ostin, mutta mä ajattelin, että tää voisi olla aika kiva kesällä, jos haluaa suihkuttaa hiuksia ja vähän puristella niitä ja saada laineita. Tai sitten vaikka siivouksessa kasveille. Varmasti tälle on monta käyttötapaa ja mä en koskaan nähnyt tämmöstä pehmeää suihkepulloa, niin sen takia mä tästä innostuin. Sitten mä tilasin yhden hiusharjan. Tää on Tangle Teaserin Blow Styling Smoothing Tool. Ja mulla on niitä Tangle Teaserin niinku perushiusharjoja, mutta mä halusin kokeilla tätä, koska tässä on tämmönen varsi. Ja tää vaikuttaa, että olisi tosi hyvä niinku pitkille hiuksille, ja kun mulla on näin pitkät hiukset, niin mä ajattelin, että jos tää olisi sitten hyvä hiusharja. Tää muistaakseni maksoi jonkun 14 euroa tyyliin, ja mä oon nähnyt, että normaali hinta näille saattaa olla jopa 30 euroa, niin aika hyvä alennus. Sitten mä tilasin, kaksi eri hoitoainetta. Elikkä toinen tämmönen aivan älyttömän iso Garnierin hoitoaine. Ja tää oli oikeasti varmaan 3 euroa. Ja yleensä mun mielestä tämmöset isot saattaa maksaa enemmän. Saattaa jopa olla vaan 2 euroakin, mut siis tosi hyvällä hinnalla. Ja sitten tää toinen on tämmönen Schwarzkopfin Gliss-hoitoaine. Tää on vähän pienempi, mutta mä käytän niin paljon hoitoainetta hiuksiin, koska ne on ne pitkät. Mulla meni oikeasti tosi monta tämmöstä hoitoainepurkkia kuukaudessakin jopa, niin sen takia mä tilasin nyt 2, koska sai hyvällä hinnalla. Sitten tilasin kuivasampoon, eli Batisten ihan peruskuivasampoon. Mä tykkään tästä, mun mielestä on hyvää kuivasampoota. Tää oli vähän edullisemmalla hinnalla, mitä nämä normaalisti on, niin on hyvä tilaisuus tilata tämmösen. Ja sitten mun mielestä mä oon kuluttanut mun vanha jo loppuun, niin jee! Mä oikeesti en selviäis ilman kuivasampoota, kun mä oon niin laiska pesee mun hiuksia, mun hiukset on niin semmoset lättänät, niin kuivasampo on mun pelastus. Sitten loput hiustuotteet, mitä mä tilasin, on vähän tämmösiä ouompia. Elikkä tilasin Unun ponkkareita, tässä on 4 ponkkaria, oli muistaakseni jonkun euron. Sitten mä tilasin 2 tämmöstä ihmeellistä kultasta hiussolkea koristetta, pinniä. Mä ajattelin, että kesällä sitten jos vaikka juhlia, niin on kiva laittaa näitä hiuksiin. Mä en ole kauhean hyvä laittaa hiuksia, mutta ehkä mä sitten innostun, kun mulla on näin kauniita hiussolkia. Nää oli muistaakseni kaunis jonkun 2 euroa kappale. Sen lisäksi mä tilasin kylpytuotteita, eli tilasin tämmösen kylpysuolan. Tää on semmoiselta merkiltä kuin Natura Siberica, ja tässä purkissa on 600 grammaa kylpysuolaa, siis oikeasti. Tää muistaakseni maksoi jonkun, olisiko ollut 3-4 euroa, niin aivan naurettava hinta. Ja mä tykkään tehdä just kylpyjä, jalkakylpyjä, niin ihanaa, että mulla on paljon kylpysuolaa. Jee! Sitten mä vähän innostuin ja tilasin tämmösiä kylpypommeja. Elikkä mä tilasin I Love Cosmeticsilta tämmösen Minty Choco Chip kylpypommin. Ja tää tuoksuu aivan ihana semmoselle mintun tuoksuselle raikkaalle. Sitten mä tilasin tämmösen 3 setin, elikkä tää on Perfect Pamper Collection. Ja tässä on tämmösiä tähdenmuotoisia kylpypommeja. Tässä on mansikan tuoksusta, vaniljaa ja tuo 3. taisi olla mustikka. Mä aikaisemmin oon tykännyt enemmän niinku kylpyvaahoista, että mä oon viime aikoina innostunut kylpypommeista, niin mä olin tosi innoissaan, kun huomasin, että Lux Plusalla myyä myös kylpypommeja. Ja nää tais olla, nää oli muistaakseni 3 euroa ja tää oli muistaakseni 3 euroa, eli ihan hyvä hintakin. Mä tilasin myös yhden Essien kynsilakan. Eli tää on tämmönen aivan ihana vaalea, oranssi, korallisävy. Ja mä ajattelin, että tää on tosi kiva just kevääseen ja kesään, koska mä rakastan tämmösiä sävyjä keväällä ja kesällä. Tää on nimeltään Taj Mahal. Ja mä muutenkin tykkään aika paljon Essien kynsilakoista. Niin tää oli muistaakseni 5 euroa, niin en mä koskaan voi missata tilaisuutta ostaa Essien kynsilakkaa 5 eurolla. Mua.
Lux Plusalla myydään myös yhtä mun semmoista ikonista kulttituotetta, mitä mä rakastan. Elikkä mä tilasin Bioderman micellaarivettä, ja tää on sitä herkälle iholle sopivaa. Mä tilasin tän 500 ml pullon, ja ainoa mistä mä aika yllättynyt on se, että tää ei oo semmonen niinku normaali pumppupullo, mitä ne yleensä on, vaan tää on tämmönen niinku peruskaatopullo. Mutta ei se oikeastaan haittaa, koska mä voin sitten kaataa tän siihen mun vanhaan pumppupulloon, niin ei sillä oikeastaan mitään väliä. Mutta joo, siis tässä tykkään tosi paljon. Tää maksoi muistaakseni noin 13-14 euroa siellä. En ole ihan varma, mutta se on kuitenkin vähän vähemmän, mitä yleensä nämä Biodermat maksaa, ainakaan tämmöiset isot pullot, niin säästin vähän rahaa. Sitten meikkituotteisiin, mitä mä tilasin. Siis mä en oikeasti tilannut yllättäen kauhean paljon meikkituotteita, koska Mä en tiedä miksi. Mä jotenkin vaan innostun noista kaikista muista tuotteista niin paljon. Niin mä sitten tällä kertaa tilasin aika vähän meikkituotteita. Eikä ekana on tämmönen Wet n Wildin Photo Focus Pressed Powder. Ja tää on sävyssä Warm Light. Mä oon kauan aikaa halunnut tätä kokeilla. Mut sitten kun tää maksaa monesti jonkun 5 eurosta 9 euroon. Niin mun mielestä se on aika kallis hinta. Niin nyt tää makso siellä olisiko ollut 3,95, mikä oli niinku puolet, mitä se normaalisti on monessa paikassa. Niin aivan mahtava hinta. Mä oon tosi tyytyvä, että mä maltoin odottaa ja sain nyt tilata tän vähän edullisemmalla hinnalla. Näistä kahdesta viimeisestä tuotteesta mä oon ehkä eniten innoissani ja mä voisin aloittaa vaikka tästä. Elikkä tää on tämmönen Benefitin Fly the Sexy Skies matkakokoinen setti. Tää sisältää siis 6 erilaista Benefitin matkakokoista tuotetta. Ja tää on esimerkiksi Professional Primer, Thea Real Ripsiväri Lineri, Benefitin tommonen poskipuna, sitten täällä on Benefitin huula pienessä koossa ja sitten tommonen niin kuin nestemäinen, voidemainen huula. Elikkä yleensä mä en ehkä tykkäisi hirveästi matkakokoista tuotteista, kun ne on niin pieniä, mutta kun Benefitin tuotteet on niin älyttömän kalliita, niin se, että pystyy 26 eurolla kokeilemaan 6 eri Benefitin tuotetta, niin se on kyllä aivan älyttömän hyvä diili. Sen lisäksi Benefitin tuotteita on aivan mahdoton saa Suomeen, niin mä oon tosi innoissa, että mä pääsen Lux Plusan kautta kokeilemaan Benefitin tuotteita. Sitten viimeisenä on siis tää on kans tämmönen Benefitin matkasetti, ja tää on nimeltään I Pink I Love You, ja täällä on tämmönen valkoinen tämmönen kosmetiikkalaukku, ja täällä sisällä on Posy Tint, nestemäinen poskipuna, Dandelion, semmoinen pieni poskipuna, sitten Roller Lash, ripsiväri ja Dandelion, voidemainen poskipuna. Elikkä 4 semmoista matkakokoista tuotetta. Ja tää oli hinnaltaan aika samanlainen kuin tuo äskeinen setti, ja siinä oli kuitenkin niinku 6 tuotetta, ja tässä on vaan 4, niin siinä mielessä ehkä vähän niinku huonompi hinta, mutta sitten tässä sai tämmösen siistin söpön laukun, niin ei se sitä niin paljon haittaa, mutta mä oon niin innoissani näistä kahdesta Benefitin matkakokoista setistä, koska mä pääsin kokeilemaan niin monta Benefitin tuotetta, niin se on tosi siistiä. Tässä oli tää mun Lux Plusan unboxing tai kosmetiikka haul. Kiitos, kun katsoit tämän videon. Jos et ole vielä tilaaja, niin tilaa mun kanavaa. Jos tykkäät tästä videosta tai tämmöisistä unboxing make haul videoista, niin laita ehdottomasti peukku ylöspäin. Jos on jotain kysyttävää tai jotain kommentoitavaa, niin niitä kommentteja voi laittaa sinne kommenttikenttään. Ei mulla muuta. Nähdään seuraavalla videolla. Moikka! Roller lash. Missä se toinen on täällä? Näinkö kylpypallo?